Ja mulla oli vain semmoinen ajatus pysynyt päässäni, että kun mä melkein tiedän, että ihmisellä on kehitysvaiheessaan semmoisia tiettyjä jaksoja, jotka vaikuttaa ihmisen kehitykseen, minkälainen hänestä tulee. Ja mulle on oikeastaan se 47, vuosi 47-54, 7 vuotta suunnilleen, niin ne on olleet semmoiset hyvin tärkeät vuodet. Ja mä luulen, että mä olen silloin oppinut sen, mikä on hyödyllistä ja tärkeää, muu on ollut sitten höpöhöpöä. No kyllä mä sitten opin sillä tavalla, että täällä mä kävin kansakoulun toisen alaluokan ja sitten 2 yläluokkaa. Sitten Mansikkaniemen Hannu sanoi minulle, että mennäänpä hakemaan opettajalta semmoinen paperi ja pyritään oppikouluun. Sitten mä menin isälle sanomaan, että mä pyrin oppikouluun. Ei mitään oppikouluun, ei rahat riitä semmoinen, ei mitään. Mutta mä menin joka tapauksessa hakemaan sen todistuksen Hannun kanssa. Niin mä menin Hannun kanssa hakemaan ja sain semmoisen todistuksen ja sitten mä näytin isälle, että tässä tämä on ja sullahan on se IC-moottoripyörä, että etköhän sä heitä mut tuonne Kyrön Elisenvaaran yhteiskouluun päässyt kokeisiin. Ja isä sitten heitti. Ja tässä mä nyt sitten taas seison ja kiitos isälle. Mutta nyt tietäisi, mistä sitä lähtisi liikkeelle, mutta ehkä mä lähden siitä, että miksi mä halusin tänne. Tämä oli kai Päivölä aikanaan, eikö ollutkin? Päivölä. Tämän paikan nimi. Joo, Päivölä. Tänne Päivölään tulin, niin mietin, että 3 tärkeää asiaa minä muistan tästä Päivölän torpasta. Tämä oli mulle Ollisten talo. Oli priimusmerkkinen kahvikeitin, joka kohisi hirveästi, mutta tiesi, että kun se kohisee, niin kohta tulee hyvää kahvia. Ja toinen oli torviradio, joka oli jossain tuossa kipiirungin päällä. Ja kun sain kuulla sieltä jotakin, niin mä olin vallan haltioissani, että tuommoisesta torvesta tulee radioääntä. Ja sitten 3. oli semmoinen 2 rinnakkain istuttava keinutuoli. Se oli tuossa keskellä suunnilleen noin. Ja sitä mä mietin, että miten nämä Arvo ja Helmi, kun he eivät olleet aviopari, vaan he olivat sisko, veli ja sisko. Että kuinka he sitten aikuisenakin istuivat, kun he siinä romanttisesti eivät pitäneet käsissä kiinni toisiaan, vaan, mutta ei he varmaan koskaan siinä yhdessä istuneet, vaan siinä istui joku vieras ja sitten joku Arvo tai Helmi. Mutta se keinutyöly on ehkä se on jossain jo muualla nyt. Semmoista. Mutta siis se korostan edelleen sitä, että semmoinen rauhallisuus ja harmonia vallitsi aina tässä tuossa. Ikinä ei tullut paha mieli ja nimenomaan en mä Arvon kanssa juurikaan jutellut, kun nyt mun täytyy luntata vähän, kun mulla tässä lukee, että mitä tämä ei saa tehdä, ei saa sylkeä lattialla, ei saa kiroilla. Niin Arvo oli silloin, kun minä tässä 10-vuotiaana pyörin, Arvo oli 58 ja Helmi oli 53, 2. Että he olivat siis noin yli 50-vuotiaita ja minä olin 10-vuotias poika. Niin siinä oli semmoinen sopiva ikäero, minä kunnioitin heitä, enkä rähjännyt, enkä tehnyt mitään kiusaa. Ja he taas pitivät mua, että onpa hyvä, hyvin kasvatettu poika, kun käyttäytyi noin kivasti. Ja ne kahvit juotiin, varmaan se oli kahvia, mitä me täällä juotiin. Ja sitten oli pullaa ja mitä hyvää leivonnaista olikaan. Ja en tiedä, miksi minä täällä kävin, mutta täällä oli niin hyvä tunnelma. Tänne oli kiva tulla. No, mistä minä tänne tulin? Minä tulin tuosta terveystalosta. Isäni pääsi sodasta pois 40. Se talvisota oli, sinne hän ei joutunut, kun hän oli syntynyt 21, mutta 41 hän joutui sotaväkeen, isäni Viljo. Ja hänestä se erikoisuus on siinä, että hän joutui semmoiseen, kun jalkaväkirykmentti 8 perustettiin. Ja se oli varmasti, niin kuin tiedettiin, että uusi sota alkaa, niin perustettiin ihan nuorista terveistä miehistä tämmöinen oma jalkaväkirykmentti Joensuun Ylämyllyllä, paloaukealla.
Ja se rykmentti on siitä kuuluisa, että siitä on kirjoitettu erästä sen konekiväärin joukkueesta on kirjoitettu kirja Väinö Liinan tekemä Tuntematon sotilas. Ja isä on siis arvokkaassa joukko-osastossa ollut. Mutta vielä kiva on se, että kun minä pääsin aliupseerikouluun, niin minun aliupseerikouluni sijaitsi Joensuun Ylämyllyllä paloaukealla. Ihan samassa paikassa, missä isä kävi alokkaana. Sitten mun sotilasuraani tuli ihan musta. Sitten Vänrikin, kun mä kävin Rukiin. Ja nyt kun mä sitten ollut viimeiset 20 vuotta virassa, niin mä olin puolustusvoimien terveydenhuollon palveluksessa. Eli olin puolustusvoimien siviilivirkamies, en sotilas. Olin röntgen ylilääkäri puolustusvoimissa. Ja he palkitsivat minut, että mulla on nyt sitten lääkintä evesti luutnantin natsat tuossa kaulassa. Se ei haittaa yhtään, kun mä olen armeijan jälkeen musta tuli pasifisti ja en ole muuttanut sen jälkeen kantaani. Se lääkintä on siinä semmoinen, joka helpottaa heti, että ei ole sotilas, ei ole sotilas. Ennen kuin mä olin majuri, niin yksi vitsikaveri, niin Lottamajuri. Nyt mä olin sitten Lotta evestiluutnantti. No joo, isä tuli tänne poliisiksi. Mä kävin sen armeijan 4-5 vuotta armeijassa, 20-25, aika ja hyvin vaikeissa paikoissa. Hän oli tämmöinen granaatin heitin yksikön ammusmies. Ja granaatin heitin hän on aina lähes eturintamassa, koska sillä tehdään niitä hyökkäyksiä ja ammutaan. Ja isältä on säilynyt semmoinen taskualmanakka pieni, ja se on nyt minulla, ja mä olen sitä välillä lukenut, ja siellä kyllä kerrotaan, hän ei kiroile, mutta nyt on pinna tiukalla. Seuraavaksi, enempää ei voi pinna kiristyä. Nyt on täysi. Tätä vuodesta toiseen tämän paineen alla hän sitten oli siellä. Ja, mutta tuli terveenä takaisin, ja sitten kun vapautui armeijasta, niin meidät oli sitten evakuoitu jo Ilmajoen Koskenkorvalle. Ja sitten hän oli, ei ollut mitään työttömyyskorvauksia eikä muita, vaan hätäaputöitä. Hän lastasi halkoja junaan Koskenkorvan asemalla. Ja sitten mietti, että ei tämä ikuisesti voi jatkua, että mulla on 3 pientä lasta ja äiti, mummo ja vaimo. Ja hän näki, että Vaasassa poliisikouluun otetaan oppilaita. Ja hän laittoi sinne paperit ja meni kouluun sinne ja pääsi kiitettävällä arvosanalla sieltä poliisina ulos. Ja ensimmäinen työpiste oli hänellä Tarvasjoki. Ja me saatiin sitten asunto, se oli vuosi 1947, saatiin ensimmäinen virka-asunto Juan kartanosta. Siinä oli varmaan sekin syy, että Juan kartano oli tämmöinen vähän niin kuin ei punaisella, vaan mieluummin valkoisella puolella. Ja kartanon tytär oli Marttilan nimismiehen tytär. Et tavallaan tämmöinen virka-asunto niin tuli sitä kautta meille. Ja me saimme asua se sitten siinä Juvan kartanon punaisessa sivurakennuksessa, jossa on semmoinen marmorikyltti siellä päällä, että tässä rakennuksessa syntyi Gustav Mauri Arnfelt. Ja mä olen siitä ollut kovin ylpeä, että minä olen saanut nukkua semmoisessa huoneistossa, missä Mauri Arnfelt syntyi. Ja kun mä Juvan kartano oli siellä, tämä kartanon herra oli kuollut muutama vuosi sitten, mutta kartanon emäntä oli Helmi Juvakoski. Ja hän oli jälleen semmoinen erityisen sympaattinen ja ystävällinen ihminen meitä kohtaan. Ja sitten kartano oli semmoinen, tuntui hyvältä sillä tavalla, että semmoinen Karjalan poika pikkutorpasta sieltä, niin yksi asun kartanossa asuva nuori mies. Tuntui hyvältä. Ja sitten mä muistan sen, mitä mä opin naisten pyörällä, polkupyörän ajoin siinä Juvan kartanon erittäin hyvillä käytävillä, jotka oli hoidettu kukat ja istutukset ja kaikki. Niin siellä mä opin polkupyörän ajamisen sitten. Ja siinä oli myös semmoista kulttuurista hyvää, että kartanon tytär
kaksi tytärtä oli naimisissa Helsingissä lääkärien kanssa ja he tuli kesällä aika usein sinne, että heillä oli lapsia. Minä pääsin leukkimaan niille kaupunkilaispojille, mitä mä osaan. Mä vein ne aina melkein ensimmäiseksi lähimmälle metsälammelle ja ottakaa pojat samanko poikia kädet täyteen ja katsot, pysyykö näissä käsissä. Ja ne pojat oli riemuissaan siitä, että joku heille näyttää tämmöistä. Ja siitä sitten, no se oli vain se yksi talvi, joka muistan siitä hyvin, että sinä talvena jouluna minä sain ensimmäisen appelsiinin. Siinä asui semmoinen merimies siinä yhdessä muonamiehen talossa. Hän tuli jouluksi kotiin ja hän toi ulkomailta appelsiineja. Niitä ei Suomesta saanut silloin. Ja mä muistan sen, että minä en sitä ensimmäistä appelsiini syönyt kuorineen, vaan joku sanoi mulle, että ota ne kuoret pois. Ja mä sen jälkeen olen oppinut appelsiinin kuorimaan. Ja muutenkin siitä, vaikka se oli vain se yksi vuosi ja yksi luokka alakoulua, mutta hirveän semmoinen antoisa ja valoisa kokemus. Opetti paljon. No sitten 48, niin tämä terveystalo valmistui. Ja isä sai siitä sitten niin kuin virka-asunnon. Me saatiin tuosta Knaapin puolisesta päädystä toisesta kerroksesta. Kaksi huonetta ja keittiö. Ja se oli sitten aika lailla juhlaa, kun torpan poika pääsee kerrostaloon, jossa on vesi, vessa, keskuslämmitys ja kaikki mukavuudet muutenkin. Taisi olla melkein, no en mä muista, oli Juhan kartanon päärakennuksessa vesivessat, mutta ehkä oli, mutta meillä oli vesivessat. Ja isä oli sitten sai siitä virka-asunnon ja siihen virka-asuntoon kuului tietysti, että isä oli talonmies. Hän kävi joka yö heittämässä koksia sinne keskuslämmityskattilaan ja hoiti sitten sen, että kaikki vedet ja muut juoksee. Ja äiti oli, siinä oli kirjasto ihan meidän seinän takana niin toisessa kerroksessa, niin äiti pääsi kirjastolautakuntaan. Ja hän oli hyvin innoissaan siinä ja kirjastohistoriassa niin jopa kerrotaan siitä, miten hän perusti lasten osaston sinne kirjastoon. Et se oli semmoinen hyvä työ hänestä. No sitten se elämä siitä terveystalossa, niin paitsi tämä kuului siihen, niin siihen kuului sitten toi osuuskauppa, käytiin kaupassa. Sitten siinä oli semmoinen, meitä oli semmoinen poika jenki ja kanttori Lehtonen asui meidän alakerrassa. Siellä oli ainakin 2-3 mun ikäistä poikaa. Ja sitten oli Heikkilän Hanneksen poika Aulis, kuului siihen meidän jengiin. Ja meillä oli semmoinen hyvä jengi, joka ei tehnyt pahaa luultavasti. Ei ollut omenapuita, mistä varastaa, eikä ikkunoita, mitä rikkoa. Ja ei ollut aukoja autoja, joista kivittää ikkunoita rikkiä. Mutta meillä oli silti hauskaa. Ja yksi hauskin kohta oli tuo joki, tuossa se koski siinä. Niin sehän oli keväällä hirveä koski, mutta kesällä se oli just semmoinen sopivasti, siellä oli semmoisia noroja, että minä opin rakentamaan erilaisia vesimyllyjä, jotka toimi. Ja toinen, mikä oli hauskaa, että me käsillä pyydettiin kaloja kivien alta. Muistaakseni sen nimi oli Kiven nuoliainen, mutta ehkä se kalan virallinen nimi on toinen. Mutta niitä me pyydettiin. Ja sitten kesällä Lehtosen perhe ja meidän perhe ja ketä muita, niin sinne rantaan kiikutettiin semmoinen veivattava pesukone, jossa oli semmoinen tynnyri, jota veivattiin. Ja siellä pestiin pyykit ja huuseltiin siinä juoksevassa vedessä ja vietiin kahvit sinne. Ja meillä oli semmoinen niin kuin seuraelämää siellä kesällä siellä rannassa. Ei paha ollenkaan. No sitten mennään siihen, ketä siinä terveystalossa sitten asui, kun me asuttiin yläkerrassa Knaapin päässä. Meidän alapuolella asui Lehtosen, kanttori Lehtosen perhe. Ja taas, että kanttori oli kanttori, mutta ei hän ollut pelkkä kanttori, hän oli kunnan sihteeri. Kaikki työt oli moninaisia. Ja kanttori Lehtonen
Sitten siihen aikaan oli kaikki tämä kansanhuolto, eli elintarvikkeet oli kortilla. Ja muistaakseni tämä nimeltään Rekikoski, niin oli semmoinen voimahaamo siellä, joka piti huolta, miten tämä kansan korttia jakoi ja kaikki, miten se toimii siellä. Ja siinä sitten, se oli hyvä, no sitten talossa asui sitten, me asuttiin siis se Lehtoset ja me niiden heidän yläpuolella. Sitten toisessa pääsyssä asui, alakerrassa oli neuvolatiloja, yläkerrassa asui terveyssisar ja kätilö. Ja sitten meidän puolellakin asui vielä kätilön seinän, meidän puolella asui keinosiementäjä. Ja se mua huvitti, että seinän naapurenne oli kätilö ja keinosiementäjä. Mutta se toimi vähän erilaisten eläinten kanssa, toinen oli ihmisiä, toinen ei. Ja eikä heillä ei varmaan ollut kovin läheistä toimintaa, että he kulkivat eri rapuista sisään ja ulos. Että he tuskin koputtelivat toisille seinään pitkin. Ja tämä oli kiva. Sitten toinen, joka on tärkeä, oli asia meidän puolella, asui myös kansakoulutarkastaja. Korpijärvi oli hänen nimensä. Ja silloin kun autoja ei saanut, ei ollut, mutta keinosiementäjällä oli tietenkin volkkari. Se oli, kun tämä keinosiementysjärjestelmä luotiin silloin 50-luvun alussa, niin keinosiementäjille he saivat automaattisesti volkkarin. Ja sitten kansakoulun tarkastajalla oli myös varmasti oikeus saada auto, koska hän liikkui laajalla alueella ja hänen autonsa oli Skoda. Kerran yksi pieni kivi lensi siihen Skodaan, mutta sen kiven alkuperää ei koskaan saatu selville, mistä se siihen tuli. Pieni naarmu tuli kuitenkin. Mutta kun nämä olivat tuommoisia virkamiehiä, keinosiementäjä, kansakoulutarkastaja ja sitten virkanaisia oli nämä terveys ja koti, niin se oli semmoinen, nyt on paha sana, mutta sivistynyttä väkeä. Ei mitään renttuja eikä semmoisia ollenkaan. Renttuja sen tosiaan löytyi kerran tuolta, oli mun isoäitini, eli isäni äiti, on haudattu tuonne Tarvasjoen hautausmaalle hautaan, johon minun tuhkauurnani myöskin viedään. No sieltä tykkäsin, ennen kuin mä unohdin kertoa, miten se tapahtuu se uurnan vieminen. Mä myin tällä viikolla, kun olen näitä museoautoja harrastanut, niin mulla oli semmoinen erittäin kaunis italialainen avoauto Alfa Romeo. Mä myin sen tällä viikolla pois, mutta ostajalle tuli yksi ehto. Hän sillä autolla siirtää minun tuhkauurnani Turusta Tarvasjoen hautausmaalle. Ja se on mulle semmoinen hyvä mieli, että pääsemme aika nätillä tavalla hautaan, tai siis uurnani hautaan. Ja säikään niin, että entäs jos mä kuolen 20 asteen pakkasessa, miten se avoauto toimii sitten? Ei se kuulemma tarviikaan, että sen uurnan voi viedä koska sinne vaan. Että odotetaan semmoista kesäkuun kaunista aamua, joku semmoinen aamu, niin sitten nämä mun omaiseni laittaa sen uurnan tuonne auton etupenkille tai takapenkille. Ei siinä olekaan takapenkkiä. Ja tuovat sen ja laittavat tuonne Marie Curien hautaan samaan, missä mun mummoni oli. Tähän mummoon mulla oli erityisen rakas suhde sen takia, että hän ehkä vaikutti minun elämääni aika ratkaisevasti. Silloin kun talvisota alkoi, minä olin puolivuotias. Ensinnäkin meillä oli kaksi sellaista herraa maailmassa, jotka oli aika paljon valtaa. Toinen oli Hitler ja toinen oli Stalin. Ja Hitlerillä oli ulkoministerinä herra Ribbentrop ja Stalinilla herra Molotov, tai toveri Molotov. Ja päivää ennen kuin minä synnyin, nämä ulkoministerit kättelivät toisiaan ja sopivat, että ei ikinä tapella keskenämme, sovitaan vaan tässä yhdessä, että miten tuo Eurooppa jaetaan, mitä meille, mitä tulee. Tämä ikuinen rauhan kättely kesti puoli vuotta, kun tuli armoton sota. Ja minä joudun sitten sinne sotaan myllerrykseen. No, puolivuotiaana talvipakkasessa äkki lähtö Kurkijoelta ja meidät siirrettiin Viitasaarella, siis kauas
kannakselta. Ja sitten minä en muista sitä mitään, mä olin puoli vuoteensa, mutta mulla oli iskenyt paha ripuli, joku infektio, ja äiti sitten sieltä Kymenkoskelta niin sai jonkun hevosta ja autokyyden, että kirkolle kunnan lääkäriin vietämään rääpäleen, joka on hyvin huonossa kunnossa. Niin, sitten on tämmöinen erikoinen episodi, se lääkärille mentiin, ja lääkäri sitten sanoi, äidille tuli kertomaan, että kuulkaa nyt rouva, että meillä on Suomessa nyt erittäin vaikea tilanne ja minun täytyy myöntää, että me ei voi tätä poitaa yhtään auttaa. Että olkaa hyvä, viekää hänet kotiin ja antakaa nukkua pois. Tässä mä olen. Ja ihmettelen, että noin menee lääkäri sanomaan, että tilanne on ollut Suomessa hyvin vaikea silloin. Sen ymmärtää. No, äiti tuli sitten tämän kuihtuneen lapsen kanssa kotiin. Siellä oli isän ja äiti Maria. Ja hän kun kuulin tämän tuomion, niin hän oli uskovainen, hän ei kiroillut, mutta hän päätti, että onhan niin monta porsasta ja vasikkaa ja lampaa vuonna henkiin virrottanut, että kyllähän yksi poikakin siinä menee. Ja sian porsaan ja ihmisvauvan fysiologia on lähes samanlainen. Ja hän oli sekoittanut sitten rautaviiniä, joka oli siihen aikaan tämmöinen anemialääke, rautaviini. Ja kermaa yhteen, joka tuntuu aika orikolta. Sitä oli lusikalta työntänyt mun suuhun, sillä tavalla vaan rauhallisesti. Ja mä olin sitten alkanut piristyä ja jäin henkiin. Mutta mä olen siitä hyvin iloinen, että hänellä oli kokemus sianporsaista ja hän pelasti yhden ihmislapsen. Nyt myöhemmin mä olen kylläkin ajatellut, että ei se siihen sitten päättynytkään, että nyt kun mä mun puolison kanssa joskus mä nautin ihan normaalia punaviiniä. Ja hän tulee innoissaan ja sanoo, että senkin sika. On sitten porsas tai ihan ehjä, niin sika, mikä sika? Mutta kiva olla hengissä, vaikka kuulee tongosta. Joo, niin toi on... Siis se on vähän vaikea, miltä semmoinen tuntuu, mutta se on, kyllä tuntuu varmaan äidistäkin. Hän oli 22-vuotias, kun lääkäri sanoi, että viekää tämä kotiin ja antakaa nukkua pois. Se on vähän synkkä tilanne. Joo, nyt pitäisi keksiä joku valoisampi juttu tästä. No, mulla ei ole mitään. Pahoja. No se, että mulla on pelkästään hyvä muisto herra Stalinista, vaikka hän oli kaikille siirtolaisille varmaan niin paha kuin ikinä voi olla. Mutta minä olen ajatellut niin, että jos Stalin olisi siirtänyt tätä meidän itärajaa 20 kilometriä vähemmän, niin me olisi jäänyt torpan kanssa Suomen puolelle. Nyt se menikin Neuvostoliiton puolelle. Ja me olisi jääty sitten sinne korpeen pieneen torppaan. Ja minä kahdesta pojasta vanhimpana, minun olisi kuulunut alkaa hoitaa 2-3 lehmää hevosta ja hoitamaan mummoa ja vanhempiani. Se olisi ollut mun työni. Ehkä Eero veljeni olisi päässyt jonnekin opintoihin, mutta minä olisin naulittu siihen vanhusten tai sen elämän jatkamiseen siinä torpassa. Joten minä olen herra Stalinille tietyllä tavalla kiitollinen, että hän ajoi minut pois sieltä tänne jonnekin, jossa ei ole yhtään mitään. Ja mulla ei tarvinnut kenenkään hoputtaa, että käypä poika koulua, että pärjäät. Mä kävin koulua aivan vapaaehtoisesti. Ja sitten jos mä olisin jäänyt sinne Karjalla toiselle puolelle sinne, niin mä olen ylpeä siitä, että mulla on vähän tämmöisiä teknisiä harrastuksia ollut nyt 50-60 vuotta, että mä olisin varmaan Kurkion Alhonkylän toiseksi paras traktorin korjaaja. Mutta nyt en päässyt sitä toteuttamaan, niin nyt mä olen entisöinyt yli 300 museoperämoottoria. Tämmöinen tilanne. Ja tätä en olisi voinut
tätä teoriaa kertoa silloin, kun vanhempani elivät, vaan nyt kun he eivät ole enää kuulemassa, niin mä sanoin, että ei se Stalin ihan huono paskajatka ollutkaan. Paitsi sitten mä olen taas oikein arvostellut, pitää sanoa tämä Stalin ja Hitler. Niin mä kuulin yksi virolainen, siis neuvostoliittolainen vanha soturi, sankari, joka oli viety junalla sinne Korpeen kuolemaan. Hän oli päässyt karkuun sieltä. Ja hän kertoi siitä, että kyllä se Hitler oli kuitenkin, se oli inhimillinen. Se tappoi kaikki kivuttomasti. Ne pantiin vaan kaasukammioon ja Stalin pani ne härkävaunuihin, ajettiin satojen kilometrin päähän jäisten soiden taakse ja sitten avattiin junanvaunut ja menkää ulos. Ja sitten tuolla voi tulla ruokaakin joskus. Ja sitten, että yleensä tämä rataa tehtiin ja sitten se aina päättyi siihen, että ei ole enää yhtään mitään. Sitten yksikin kertoi, että sitten kun he olivat siellä, ei ollut ruokaa. Ikävä kyllä pitää sanoa, että he söivät toisiaan ja toistensa ruumiita. Ja niin synkkää se oli. Ja sieltä sitten puhelimella hälytettiin, että älkää lähettäkö nyt tänne enää yhtään junaa. Täällä ei ole mitään valmiina, ei saa lähettää. Sieltä vastattiin, että 3 junaa on jo lastattu täyteen ja ne on tulossa sinne. Et Stalin oli siis hirviö. Oli se Hitlerkin hirviö, mutta hän oli kivuton, aiheutti kivuttomia kuolemia. Ei sitä kannata enempää miettiä. Molemmat oli hirviöitä. Joo. No, sota sitten päättyi. Tultiin tänne. Eka evakko oli Viitasaarelle. Sitten tuli tämä jatkosota, tai välirauha siinä oli. Me päästiin takaisin Karjalaan 42. Ja miehet oli sodassa, mutta naiset viljeli pellavaa ja viljaa ja muuta. Ja se ehkä vuoden verran pyöri talous ihan niin kuin, että se olisi niin kuin koko lailla normaalia. Ei tietenkään ollut, mutta elettiin. Ja sitten 44 tuli tämä lopullinen lähtö. Ja ne lähdet oli, äiti on hyvin paljon kirjoittanut erittäin yksityiskohtaiset, omakohtaiset kokemukset paperille. Miten tehtiin? Esimerkiksi se eka evakkolähtö oli semmoinen, se tuli niin kuin iltapäivällä ehkä 2 aikaan. Iltapäivällä tuli se käksy, että aamulla kello 6 pitää olla kaikki pois. Ja sitten hän kertoo, miten sitten kiireessä niin piti leipoa ja ei ollut, oli talvi ja polttopuutkin oli loppu, niin hän oli isoäitinsä kihlapiirongin palotellut palasiksi ja sillä leivottiin leipää. Ja sitten pahinta, mikä voi ajatella niille, että karja oli tärkeä ja karja yksilöt oli melkein niin kuin ihmisiä, ne oli todella tuttuja heille. Niin ne piti jättää sinne vaan. Otetaan vitjat irti ja heinää niin paljon kuin mahtuu sinne ja näkemiin. Varmaan oli synkkää. Sitten tämä siviiliväestö piti saada pois sieltä sodan alta ja sitten tuli nämä lotat ja apuvoimat, jotka sitten otti nämä elämät haltuunsa. Että heitä ruokittiin ja heitä pantiin junaan ja niin edelleen. Ja jälleen meidänkin Alholta, Kurkion Alholta, niin lehmät siirrettiin Jyväskylään Kuokkalan kartanoon. Ja sieltä ne sitten saatiin joskus takaisin. Mutta se on ollut niin kuin hirveä siis se heidän se arkikokemus. Mutta ei voi, se on nyt oli sota. Nyt pitää joku valoisa asia löytää taas. Mikähän se toi? Stalin oli hyvä valopilkku. Kouluajoista. Mikä? Kouluajoista Tarvasjoella. Tarvasjoen kouluajoista, joo. Onko siinä jotain iloista kerrottavaa? No, Tarvasjoella oli kyllä, meillä oli Liisi Vaittinen oli alakoulun opettaja. Hänellä oli Tapio-niminen poika ja me pelattiin hyvin paljon yhdessä. Hänellä oli kaikenlaisia kivoja leluja
Ja monta kertaa istuttiin siellä luokkahuoneessa ja tämän Tapion kanssa leikittiin Mekano-leluilla. Niistä rakennettiin nostokurtia ja mitä vaan. Ja se oli hyvä. Sitten yläluokalla, en oikein muista, ainoa mitä muistan hyvällä, että tytöt eivät häirineet minun elämään yhtään silloin siinä vaiheessa. Verrattuna siihen, miten myöhemmin, minkälaista kaauksia on ollut tässä. Et se oli iloinen juttu. Mutta ei se mitään. Ja sitten se just Mansikkaniemi Hannu esimerkiksi, hän oli älykäs ja mukava mies. Hänestä tuli maantieteen apulaisprofessori. Ja hän on kuollutkin sitten. Kuollut jo kauan sitten. Mutta muuten ja sitten vielä joo. Se, mitä tästä mennään unohtoi, tärkein asia. Jussi Laaksosella oli polkupyörä korjaamo tuossa puoli kilometriä tästä tiestä tuonne noin. Ja mulla oli jo semmoinen tekninen tauti, varmaan se oli tauti, niin minähän menin sinne Jussi Laaksosen polkupyörä korjaamolle. Ja Jussi oli isäni kanssa hyvää tuttua. Niin mä pääsin sinne Jussille. Ei, mutta mä sain niin kuin vaihtaa polkupyörässä pedaaleihin, vaihdettiin laakerit, kuulat, kaikki. Se oli semmoista, pyörät tehtiin niin kuin uudelleen. Ja sen mä sain semmoisen teknisen kipinän siihen, että mähän osaan jotakin. Ja mä sain Jussi Laaksoselta hyvän koulutuksen. Niinpä mä sitten, kun olen tätä tekniikkaa harrastanut, niin rakensin kerran polkupyörän, jonka nimi on Luja, eli se on, siinä lukee J. Laaksonen Luja, Tarvasjoki. Se oli Jussi Laaksosen oma merkki. Ja tein oikein semmoisen superhienon pyörän ja laitoin siihen kaikki ekstra luksusosaa ja taakse laitoin vielä sysymerkkisen apumoottorin ja tavaratelineelle. Ja nyt Eero Saarelle tulee kysymys. Siinä teidän Kuukkalakaupan ympärillä, siinähän me pyörittiin joskus useinkin, niin kerran yksi mies tuli pitkä, joku perperi päällä, niin tuli polkupyörän kanssa sieltä ja siinä oli moottori. Kuka hän oli? Tämä oli vaikea. Mä en muista, mutta... Sä olet tuossa Tarvossa noissa videoissa, niin sä kerrot siitä, että siellä oli semmoinen moottori. Seppälän pojat teki, ne rakensi semmoisen... Ja. Missä oli moottori tuon polkupyörään. Niin. Joo. Niillä oli semmoinen, että se touhusivat silloin nuorena poikana. Joo. Joo, sitten että täällä Jussi Laaksosella mä sain erittäin hyvää polkupyöräkorjauskoulutusta. Sitten kun me muutettiin Suurilaan, niin seuraava paikka oli Seppälän polkupyöräkorjaamo. Ja siellä mä opin taas tekemään nämä polkupyörän vanteisiin ja lokasuihin ne raidat. Semmoisella rissalla vedettiin, joo. Ja siellä mä näin myöskin ihan miten tämmöinen tiilitehdas pannaan pystyyn tyhjästä. Ja siitä aloitettiin ihan ensin vähän noista neliökanttisista tiilistä, mutta sitten tuli tämä putkituotanto. Ja sä olit siellä mukana silloin koko ajan. Joo, mä olin vain 52. Joo. Että se on nyt semmoinen, että kun ihminen saa koulutusta, että kun se saa esimerkiksi koulutusta polkupyörän korjaamiseen, maalaamiseen ja muuta, niin se on, ei sen saa yliopistosta ollenkaan, eikä mistään muultakaan. Mä olen ollut onnistunut, että mä olen päässyt... Niin kuin, oli semmoinen, niin kun polkupyöri maalattiin, niin yhteen aikaan oli siellä semmoinen jokirannassa ja semmoinen... missä ne emaalioittiin, niin kun se lämmitettiin se maalaus sitten. Aa. Joo, semmoinen siellä oli. Joo, mä en ole niin pitkälle päässyt vielä. Mutta, joo. Mutta siellä mä sitten, mullahan ei ole mitään teknikon papereita eikä mitään. Mustahan piti olla sähköinsinööri, mutta mä reputin ylioppilaskirjoituksissa englannista. Ja mä en pyväsi pyrkimään polille. Mutta en mä ruvennut suremaan sitä. Mä luin seuraavan vuoden Hesassa matikkaa, fysiikkaa ja kemiaa. Ja sitten mä huomasin, että ei tästä tuu mitään. En tuu. Mä käyn nyt luennoilla, mutta mä vaan hymyilen ja en sure sitä. Et minähän pyrin Turkuun lääkikseen, lääketieteelliseen ja
pääsin sinne sisään. Ja musta tuli ihan normaali ajassa sitten lääkäri ja erikoistui röntgeniin, radiologia sitten. Sitten tämä armeijan ylihomma oli sitten se viimeinen 20 vuotta. Mitä pitäisi sanoa, että en ole yhtään niin kuin harha-askelta myönnä tehneeni. Hennalassa, joo. Ja sitten taas mä, en mä pitäisi kertoa siitä, kun se oli paljon. Mun piti mennä semmoiseen pieneen sotilassairaalaan, jossa on hirveän sympaattinen olo ja kaikki rauhallista. Ei tarvitse päivystää, ei mitään. Mä olin siellä ollut 2-3 kuukautta, niin lääkintäkenraali eli ylilääkäri soittaa mulle, että kuules nyt Jouko, säteturvakeskus on laittanut kaikki varuskuntasairaalojen röntgentoiminnat kieltoon. Liian vanhat koneet ei sovinut. Voitko ottaa tämän homman ja hoida se kuntoon? No mä, joka paikkaan nostettiin uudet koneet ja mä sain itse niin kuin junalla sen. Nyt se toimii tällä hetkelläkin vielä. Et kyllä se oli vähän, ei pelkkää potilaan tutkimusta, vaan sellaista niin kuin junailua, hyvä. Joo. No sit Jussi Laaksonen. Tämä Jussi Laaksonen. Jussila. Missä hän on? Tai on ollut? Ai Jussila. Jussi Laaksonen. Ah, Jussi Laaksonen. Niin. Hänhän on kuollut. No on totta kai, joo. Ja, mitä hänestä? Niin, että missä se oli tuo? Missä korjaa? Missä se on niin, firma? Se on tuossa kunnantalossa vastapäätä, lähdettiin sitä kujaa ylös sinne. Ei se kuin kaupan ollut siinä. Alle puoli kilometriä. Joo, siinä hän asuu ja hän oli vanha poika ja hänen veljensäkin oli vanha poika. Ja sitten Jussi Laaksosin korjaamo paloi joskus siitä. Mulla on valokuvakin siitä, se on tulessa. Joo. On totta, vaan linja-autokuski Turussa. Niin. Oli silloin. Joo. Jussi Laaksonen oli isän kanssa hyvä kaveri, kun isä oli poliisi ja aika varmaan fiksu. Isä oli rauhallinen, hän ei koskaan hyppinyt kenenkään varpeille. Ja Jussi Laaksosella oli Essex Super Six, merkkinen englantilainen kanttiauto, siis henkilöauto. Ja se me saatiin sitä aina lainas, kun me isä vei viljaa tuonne Kyrön myllyyn tai käytiin Melille jossain isoin vanhemmilla kylässä. Et ne oli hyvä kaveria. Ja sitten siinä oli varmaankin semmoinen, joka myöhemmin on selvinnyt, että Jussilla saattoi olla semmoista hieman niin kuin piilokapakka toimintaa. Siellä oli kiljua tehtiin ja sinne että kylän nuoria miehiä kertyi sinne ja piti hauskaa. Niillä oli haitarit ja grammarit siellä ja naiset ei päässyt häiritsemään. Pojat juhli siellä. Joo. Näistä ei tiedä. Jälleen se nimenomaan se ajoittuu tähän minun 10-11 vuodelle se Jussi Laaksonen. Joo. Ja koko ajan nyt pyöritään tässä me ollaan, mutta kaikki se elämänpiiri oli tässä. Ja ei, no siitä vaan tuntui siltä, että ei siitä puuttunut mitään. Ai yksi asia taas miettii toi, kun sen terveystalossa isä oli poliisi, niin sinne piti rakentaa putka sinne alakertaan, koska pidätettyjä oli, niin piti olla tämmöinen poliisivankila eli putka. No, isä vei yhden räyhän sinne ja hän ei vienyt ihan turhasta syystä, vaan oikein räyhän. Sitten mä kerran olin tuosta mummoni hautaa taas katsomassa 20 vuotta sitten, niin yksi mies tuli tuommoiset reinot jalassa ja vähän vaappui siinä. Ja, no, päivää, että olette sitä tarkoituskielessä? Joo, olen. No, mä olen tuo poliisi Kurrin poika. Ai, oletko sä Kurrin poika? Kuule, mä sulle kerronkin, se poliisi laittoi mut kerran putkaan sinne terveystalon alakertaan, niin perkele, mä rynkytin niin paljon, että se salvat aukesi ja mä pääsin sieltä pois. Mutta ennen kuin mä lähdin kotiin, niin mä söin terveyssisaran hillot. Se ei ole missään varmaan dokumentoitu, mutta se on aika hyvä tarina tästä. Et mies se oli niin, että ei, eihän turhan, se oli hänelle hyvä putkareissu.
Ja varmaan hänestä tuli kiltti myöskin, että ei hän toista kertaa tarvitse laittaa sinne. Joo. Joo, isästä niin kuin... Niitä oli aika taaja. Mä muistan, kun Lehtosen tykö joskus oli, niin Timon kanssa käveltiin sen alakerrasta ja putken. Niin. Niin se ei kovin vankan näköinen se ollut. Ei, ne oli rautakaupasta ostetut. Pelti tämmösiä työnnettyjä. Joo. Joo, ei. Ukoi. Kyllä, joo. Mielestä Olli sen paja oli tuossa. Ei. Ei se ei ollut, ei siis vuonna 1948, kun mä ilmestyin tälle raitille, ei ollut. Mutta mulla on yksi ilmavalokuva, se on varmaan 1940-luvun puoliväli tai siinä jotain. Siinä näkyy hirveän nätisti tuo paja. Se on ihan tuon osuuspankin kohdalla tuossa. Ja tämä tiehän on nostettu ehkä puoli metriä ylöspäin, että se oli samassa tasossa kuin tämä talon piha, tuo tie. Tätä on nostettu. Sitten tuo puhelinkeskus oli myös semmoinen, sinne oli pakko päästä, koska siellä oli hienoja vehkeitä, niin kyllä me siinä kerran vaan mentiin ja sitten kaukaa, katsottiin sitä vierestä, kun sieltä läpät aukeaa, läpätäytiin ja taas töpsili sinne ja pois. Näin vähän miten keskus toimii. Meillä oli tuolla Horisissa oli puhelin veivattava ja sen numero oli 162. Et jos haluatte meille soittaa, niin olkaa hyvä. Mutta isä oli sitten, nyt voidaan jo lähettyä siihen, miksi sitten täältä lähdettiin, niin isä oli Tarvosen ainoa poliisi. Tuossa meillä oli tuo rippikoululaisten tapaaminen tässä joku vuosi sitten, Jaska muistaa sen. Niin mä kerran sanoin, että isä oli Tarvosen ensimmäinen poliisi, niin Tupamäen Tuomo, eli Uusitalon. Niin. Se oli Tuomo, joo. Mm. Ei ollut perkele ensimmäinen, se oli tämä Rasila. Rasila. Rasila oli. Niin, Rasila. Ja sitten joku Henko siitä kertoi. Joo, Rasila oli, se oli kova mettämies, se oli jänis. Mutta silloin oli sellainen erikoinen, että kun se oli jänismettässä niin passissa, niin kuin ampumispaikalla, niin se oli ihan keltainen se maasto hänen ympärillä, tai lumi. Nyt siihen olen saanut selityksen. Hän söi hotapulveria ja siinä on tämmöinen keltainen väriaine siinä. Ja hotapulveria kun söi, voidaan sanoa, että käytti kevyttä huumetta. Hän ei voinut alkoholia käyttää, kun hän oli poliisi, mutta hotapulverista sai semmoinen pienen pöynän. Mutta tätä ei hänen sukulaiset ehkä tiedä, tai omaiset. Mutta se mainittu hotapulveri, se vietiin markkinoilta joskus jo 60-luvulla sen takia, että se aiheutti kovasti munuaisvaurioita. On hotapulveri tuttu, en ole maistanut, mutta tuttu on. Mutta se oli niinkin kunnollinen mies ja sitten, että hänellä on tämmöinen ominaisuus, että kun hän on jänispassissa paikallaan, niin hanki muuttuu keltaiseksi ympäriltä. Se pulveri jää pölyä, kun sitä ottaa. Joo. Niin sitten isä oli tämän pienen torpan poika sieltä Alhosta, niin sitten hän halusi semmoisen pienen torpan ja me ostettiin siitä Tahilan vierestä se semmoinen talo siitä. Ja isä kunnosti sen erittäin Latokylän Raimoja, niin isänsä oli hyvät kirjavesmiehet, niin kunnostettiin se oikein hyvään kuntoon, tehtiin yläkertaa remonttia. Mutta sitten hän alkoi kyllästymään siihen, että hän on aina kiinni, aina iltamiin valvomaan, aina kiinni, ja hänen kulkuneuvo oli polkupyörä. Että tämä on raskasta, tämä on aina kiinni ja hankalaa. Niin hän alkoi miettimään, että täältä pitää lähteä pois, ja hän onnistui pääsemään Saarijärvelle, tämmöiseen mahtipitäjään. Siellä oli 12 000 asukasta, täällä oli varmaan 2500. Pääsi Saarijärvelle ja siellä oli 6 poliisia, nimismies ja poliisiauto. Maailma muuttui ihan toiseksi. Ja hän sitten, hänellä oli sitten lisätulojakin, hän firmojen laskuja hoiti, perintää ja semmoista. Ja mäkin sain käydä lääkiskoulua niin ilman velkaa. Kerran mä isälle sanoin, että kuule, mun tarvitsisi saada vähän opintolainaa.
No, hän tuntee tuon sypin johtajan, mennään sieltä puhumaan. Mihin sä sitä oikein tarvit? Mä ostan auton. Mä ostin opintolainalla auton, se oli Fiat 850. Ja se ei muista. Mutta isä pääsi Tarvassyölle ja meidän siellä niinku alkoi ihan niinku täysin toisenlainen elämä. Et siitä Horisten torpasta päästiin, meillä oli aika hyvä talo oli siellä ja isä ja äiti oli onnellisia. Varmaan oli ihan sitten isä rupesi kuntoilemaan kovasti ja 48-vuotiaana hän sitten yhtenä sunnuntaina niin tämmöisessä kilpahiihdossa sai sydäninfarktin ja kuoli. Jälleen sanotaan, että ei se uskontokaan aina hyvä ole. Nimittäin hän sai kohtauksen ja siinä meni kavereita ohi, mutta hän oli niin kova sisun, että hän ei voinut tunnustaa, että mulla on nyt paha olo, paha. Vähän lepääntäisi. Sitten hänelle tuli sellainen, että nyt on lähdettävä. Niin lähimpään maataloon sinne hiihti. Se väki oli kirkossa. Hän kävi siellä portoille istumaan ja pahinta on se, että on rintakipukohtaus ja on hirveän kylmä olo. Se on varma kambiovärinä. Hänet löydettiin sit siitä lumenpeitossa rappujen vierestä. Se oli hänen menonsa. Hän kuoli 48-vuotiaana. No sainhan minäkin sitten sydäninfarktin. Ja selvisin siitä, kun pallolaajennus tuli suoraan melkein heti. Mutta se oli se erikoista, että isän infarkti oli 4.3. Siis 4. maaliskuuta. Minun sydäninfarkti oli 4.3. Mikä näitä järjestelee? Ei mä tiedä. Mulla on 20 vuotta siitä ja ei mitään. Ei ole ongelmia. Joo. Mutta tämmöinen nyt on 10-vuotiaan päästä heitetyt muistikuvat. Ja mulla ei ole mitään muuta, kun mä kävin tänään Ollisten haudalla tuolla kirkolla ja näin, että joo, Helmi ja Arvo ja tuttu. Ja sitten siellä oli siellä tuttujakin, siellä oli toi Esko Seppälä. Katoin, että me ollaan hyvin, joo, Esko on 12 päivää mua vanhempi. Sitten mä menin katsomaan tuon Tupamäen Tuomonen uusimman, että hän on tasan kuukauden mua vanhempi. Että näin se vie. Ja, mutta tässä vaan kerrotaan. Ja tämä oli minulle hyvä testi sillä tavalla, että tämä mun muistisairauteni, sitä ei ehkä olekaan, mutta että tämä on tämmöinen diagnostinen temppu, että tulee johonkin täyteen tupaan ja rupeaa puhumaan. Ja sitten jos joku olisi huomannut, että nyt toi puhuu vähän joo omiaan, niin siitä olisi varmaan huomautettu, mutta ei, kukaan ei huomauttanut. No, kiitos siitä. Kiitos ja ihmisiä. No niin, ja kiitos muutenkin.